tuntee hyvää otsikko taas, niin rupee ärsyttämään. Ja täällä, että Ferrarin pomo myönsi, auton suorituskyvyn heikkoudet paljastuivat. Ja minä tietysti avasin sen, että no nythän ne kertoo, mitkä heikkoudet sillä sitten on. Niin ei. Mitä muuta ei sanottu, kun tämä oli vaikea homma ja ei kulkenut. Unohdetaanko pohon? Voi vittu. Siis tämä on ihan käsittämätöntä tämä nykypäivä. Ui, minkä näköinen tää on tää kuva, kun sinä oot tommosella kauhealla näytöllä. Ei sovellu yhtään meikäläistä. Niin. Näyttää ihan elokuvaa. Tää on muuten melkein niinku elokuvaa kohdassa, mutta aavistuksen kapeempi. Tää nää jotenkin näyttää nuo mustat ranut pikkasen isommin. En tiedä, voiko se olla minun silmä vai? Jätkä tekee jonkun yliääniohjuksen.
Sinne kahdella renkaalla lähdet liikenteeseen. Joku stabiili voi olla kiihdyttävä. Ai niin, mutta kun minä en näe liveä aikaa, en näe kerran tehdä. Ärsyttää. Sen pitäisi tulla koko ajan ja tasan tismalleen sillä aikaa. Mitä yliääniohjus ei mukaan nouse. Niin minäkin luulen. Eikö tuo olekaan semmonen kamikatsi? Kamikatsi. Siinä on ydinkärki keulassa. Tähän se saa osumaan tarkasti maaliin. Ukollahan se on helpompi. Se on Japanin mallikaton. Se on aika railakkaasti. Joo. Ei oo pätkinytkään, eikä me. No. Kamikaze. Nyt kääntyy just alaspäin. Lakipisteen saavutti ja kääntyy. Ei piiso kyllä tuo matka kuule tuommoisella matkalla. Ja arvelin, että on kyllä melko stabiili vehku tuossa. Vähän kallisten.
Niin, jätkä rupes makoamaan vaan, että on tuolla vehki. Nää on se kauheet minusta kahtoo nyt tätä, kun no mustat jormat, ja tää on niin pieni, nuo se on tekstit ja kaikki. Hyvä, kun kahtoo joidenkin striimiä, niin siltä rustiakin varmaan joku 64-80 resoluutiolla peloo, kun vittu inventori, niin se täyttää koko saatana ikkunaa. Ainakin näkee tietysti tekstit, jos ei muuta, mutta... Tässä sitten minä olen miettinyt, että eikö niillä mukaan oikeasti ole kunnon vehkeitä, jolla pyörii. Niin. No hankisivat kunnon vehkeet, jos meidänkin nämä minunkin vanhan rousku pystyy. Ui, Narnia juttu alkaa. Minä melkein unohdin. Hei, Suomi surkein, voi, eikö se olikin loppu jo. Tää oli vaan se joku viimeinen katso, kun ajetaan ralluja jakso. Niin koosten jakso, jossa oli sitten vähän jotain. Ei! Rambo taistelijakin tulisi. Eikö ne minä tein tuota Narnia joudun kahteen? Samalla. Oi perkele, nyt se sammuu, kun minä painoin puhelinta.
rupesin ihan mielenkiinnosta kahtomaan, kun sen Lappeenrannassa oli puhe, että joko Lappeenranta tai sitten Ruokolahti. Niin Ruokolahdessa näitä asuntoja, mitä on nyt myynnissä. Aivan tolkuttoman kallista. Tässä on ihan helvetin hyvä esimerkki. Rivitalo 34. 71 000. 34 kämppää 70. Siinä on mitään neliöhinta ihan kohdalla. Ja keskiarvo varmaan oma kotitalolla 104, se joku 200 000. Mitä vittua? No, ihan käsittämättömän kallista. Miksi? Why? Mikä siellä oikein on, että siellä maksaa? No tietysti yhteys on Saimaa, että periaatteessa se voi, mutta ei nyt jumalata noin paljon. On siinä tuo Imatra. Imatraltahan pääsee Venäjälle vettä pitkin tai tuota kanavasysteemi lähtee sitä. Olisiko se sen takia, että veneilijöille kato? Kun se lähtee ihan melkein kohdalle. Ihan jumalattoman kallista oikeesti. Mitään roti. Tuossakin 72 neliö omaa kotitalo 93 000. On oikeesti ihan järkyttävän kallista. Oho, mitä ne isommalla tekee? Niin, no sittenhän se ymmärtääkin jo. Joo, eläkepäivät on niin lähellä, että ei kun tekee valaamiksi. Niin. Osta sinä porukko, ettei sitä aloin, niin minä voin muuttaa, kun sinä saat sen lottovuoton. Kiitos. Joo. Aika huono. Niin.
teen sen, niin mä oon mulle tupannut olla, jos mahdollisimman ison tekee tai muuten jyrääkään, niin se onkin yllättävän painava, niin hädin tuskin aina pidä se paino radaa.
Vieläkin asentelee. Niin. Mutta kumminkin se. Huonosti käy.
sinne kaikista kauimmaiseen paikkaan. Ihan tolkuton poltto.
su 6 terä tai kuinka.